Miten tehostamme hyvinvointialueen terveydenhuollon ammattilaisten työtä, parannamme materiaalien logistiikkaa ja potilasturvallisuutta ja aikaansaamme säästöjä, vapauttaen samalla työaikaa asiakas- ja potilastyöhön, eli siihen olennaiseen. One Clinic Logistics on kokonaisvaltainen terveydenhuollon materiaalilogistiikan ja lääkehuollon ohjausjärjestelmä, joka soveltuu erinomaisesti hyvinvointialueiden käyttöön. Järjestelmän avulla päivittäiset logistiikkatapahtumat voidaan tehdä mobiilisti. Mobiliteetti, viivakoodien ja muiden tunnisteteknologioiden laaja hyödyntäminen, älykkäät ohjausratkaisut ja järjestelmän automaatio-ominaisuudet yhdessä tehostavat ja vapauttavat henkilöstön työaikaa. One Clinic Logistics korvaa useita päällekkäisiä järjestelmiä. Se kerää ajankohtaista varastotietoa kaikista käyttöpaikoista ja automaattisesti ohjaa oikeat materiaalit oikeana aikana oikeaan paikkaan. Järjestelmän käyttö varmistaa muun muassa tehokkaammat prosessit ja työajan vapauttaminen, vähemmän virheitä ja turhaa työtä. Potilasturvallisuus ja huoltovarmuus paranee, paremman näkyvyyden kulutuksiin ja varastosaldoihin. Saatavuuden ja ennustettavuuden parantuminen ja vähemmän puutetilanteita. Pääomaa vapautuu, koska varastojen kierto nopeutuu. Hävikki pienenee. Logistiikan ja taloushallinnon välinen tiedonvälitys tehostuu. Kaikki nämä tuovat merkittäviä säästöjä. Järjestelmän avulla logistiikkaa on helppo järjestää hoitohenkilöstöä vähemmän kuormittavaksi, koska se tukee erilaisia logistiikkamalleja, kuten hyllytyspalvelua ja hoitologistikko- ja kaupintavarastotoimintoja. Tarvikkeet liikkuvat automaattisina varastojen täydennystilauksina varastoilta tai suoraan tavaran toimittajilta. Tieto liikkuu nopeammin ja tarvikkeiden saatavuus, saldot, riittävyys, sisäiset kulutukset sekä toimitukset ja toimitusajat ovat tiedossa. Tarvikkeet ohjautuvat aina oikeisiin käyttöpaikkoihin sairaaloissa, ensihoidossa, terveysasemilla, hammashoitoloissa, kotihoidossa, palveluasumisessa ja sosiaalipalvelujen yksiköissä. Järjestelmällä on Suomessa jo yli 10 000 tyytyväistä käyttäjää. One Clinic Logistics. We manage, you care. oneclinic.fi